Me ollaan lähdössä tuohon viereiselle hevostallille viettää Halloweenia. Nyt mä teen sitä ennen meille kasvissosekeittoa ja sit semmoista leipää, mitä voi dippaa siihen keittoon. I hear a car horn outside my window. I hear the screen door squeak. My baby walks in, says, get up off that pillow. Daylight's burning as we speak. Up, up and away. Let us skip this town. Up, up and away. I can't wait to be a sunshine. Got two tickets to Santo Domingo, leaving from Lyndon B. I'm lucky to have such a car. Tämä maistuu hyvältä. No, maistuukin. Tuo on vähän kuumaa vielä. Tässä maistuu vielä hyvältä. Ihanaa. Tää tykkään tästä. Ihanaa. Mä tulin tänne mun kasvihuoneeseen. Tää on nyt vähän hiljaisempi tälläi talvikaudella, kun kesällä mulla talvehtii täällä noi pelarkuuniat ja sit mulla on jotain muraattia ja jotain semmoista täällä näin. Tää on valosin huone, mitä meillä on, niin mä oon noit viherkasvejakin siirtänyt joskus sitten talvella tänne näin, mutta aika paljon tyhjempää kuin kesällä. Mutta mulla on täällä paljon sammalta ja käpyjä ja pihlajanmarjoja. Jos tulin katsoa, onko nää kuivunut. Mä oon kerännyt meidän tuolta pihalta. Meillä on yksi osa nurmikosta pelkästään kokonaan sammalta ja mun mielestä se on ihana. Mutta mä oon kerännyt sieltä nyt sit mulle kuivatukseen näitä sammalta ja isoja ja pienempiä käpyjä. Sekä pihlajanmarjoja mä kuivatin. Ja joskus mulla on käynyt niin, että nämä pihlajanmarjat on mennyt niinku mustaksi. Mä en tiedä mistä se johtuu, onko ne ollut sitten liian märkiä vai mistä se on johtunut. Mut nyt nää säilytti ihanasti värinsä. Ihan on punaisia ja vähän tummaa seassa, mutta mä ajattelin tehdä, kun mulla on sellainen tavallaan vähän niin kuin kulho, mihin kuuluu niin kuin tavallaan laittaa 4 kynttilää, niin sitten mä tehtäisiin siihen sammalta ja käpyjä ja ehkä nämä pihlajanmarjat ja sitten näistä voisi tehdä kranssin ja vaikka mitä. Ja sitten kun Vellalla on semmoinen pupukylä, niin mä sitten aina käytän näitä sammaleita talvisin sinne koristukseen, että saa sammalla kattoa puputalon päälle, kun se on muovista tehty se puputalot. Niin kuumaliimalla, kun laittaa sammalta kiinni, niin ne lähtee sitten, ne pysyy sitten siinä silloin leikin ajan, mutta se kuumaliima lähtee sitten ihan kynnellä tai veitsenkärjellä, kun napauttaa sinne vähän ilmaa väliin, se lähtee pois eikä se jätä mitään jälkeä. En mene takuuseen, että kaikille menee aina niin hyvin, mutta mulla on mennyt ainakin Vellan kanssa niin hyvin, että ainoa virhe, minkä mä tein viime vuonna, niin
mä laitoin sinne tuommoista keinolunta. Ja se on semmoista hitusta, siis semmoista vähän niin kuin hilettä, mutta isompaa niin kuin, vähän kuin kookosraetta. Ja sitä oli joka paikassa. Se levisi siis ihan kaikkialle, ei se leikeissä pysy. Niin tänä vuonna mä ajattelin, että mä laitan ehkä vähän vaan vanua sitten aika siihen talon reunuksiin kiinni sille, että se näyttää lumelta. Ja mä sisustan sen kylänkin jouluun. Mä oon vähän ostanut ja laittanut jo pieniä joulujuttuja meidän kotiinkin, mutta mä ajattelin, että mä seuraavassa videossa voisin sitten alkaa laittaa jo, tai pitää vähän jouluaiheisia videoita. Koska meidän kotimme alkaa muuttua pikkuhiljaa jouluiseksi ja mä oon, jos oot kattonut aikaisemmin videoita, niin tiedät, että mä olen ihan jouluhullu. Mä odotan heti, kun juhannus on mennyt, mä odotan vaan joulua. Joulu on mun lempijuhla ja se on tosi semmonen lämmin ja mulle tosi tärkeä ja ihana juttu. Ja mä rakastan laittaa joulua kotiin ja mä ihan niin kuin pihisen innosta. Mä oon tosi kärsimätön sen suhteen, että mä haluaisin aina tuoda niin kuin aika nopeasti kaikkea. Meillä on ollut semmoinen perinne meidän perheessä, että me tuodaan joulukuusi 1. joulukuuta. Ja tästä johtuen meillä on muovikuusi, koska se ei kestäisi sitten aitona kuusena niin pitkään. Mutta mä tuon sitten aidon kuusen tuoksua ja tuntua sitten, mulla on yleensä kattauksessa kuusen oksia ja pakettien päällä on kuusen oksia ja sellaisia. Et mä tuon myös sitä, koska mä tykkään oikeasta kuusista tosi paljon. Kuusi olisi ihana, jos olisi aito, mutta kun mä haluan pitää sen kuusen 1. joulukuuta ja otetaan yleensä joulutavarat pois uuteen vuoteen mennessä. Et meillä on tällä, että me halutaan elää sitä aikaa ennen ja ennen jännitystä, mutta sitten se uutena vuotena otetaan pois se joulu. Et meillä on semmoinen oma perinne, niin mä haluan pitää sen kuitenkin sen kuukauden, niin muovikuusi on oikeastaan ainoa vaihtoehto. Voi varmaan joku aitokuusi, että mä oon kuullut semmosiakin, että ne nostetaan ihan niin kuin juurineen, että ne kasvatetaan semmosessa saavissa ja ruukussa ja se saa olla sulla sisällä. Ja sitten kun sä luovut siitä joulukuusista, niin se istutetaan maahan, mutta mä en oo siitä vielä ottanut selvää, oli kuulin vasta just semmosesta vaihtoehdostakin. Ja siinäkin oli kuulemma, että jos on pidemmän aikaa sisällä, niin kuusi saattaa tiputtaa ne neulaset ja sit se ei välttämättä enää niin kuin siitä virkoa, mutta jos jollain kokemuksia sellaisesta, niin kuulisin mielelläni, olisi ihanaa joskus saada oikea kuusi vielä jouluksi. Niin, mulla nyt tulee varmaan videoissa näkyvään aika paljon kaikkea jouluaiheista. Nyt mä laitan teille tämän videon ja sitten me lähdetään mun äidille, kun se on nostanut Albertilta, kun niillä oli koulun tämmönen luokkaraha. Keräysjuttu, niin se osti keksejä ja karkeja ja samalla myös mun sisko osti, niin käydään viimeisessä sille. Ja sit kun me tullaan kotiin, niin mä laitan teille tän videon nää nopeat kuulumiset ja sit pääsee tekemään jouluvideoita. Ihanaa, mä luulen, että mä huomenna jo kuvaan ensimmäisen jouluvideon. En tiedä miten nopeasti mä saan sen teille, mutta ajattelin huomenna vähän tehdä joulujuttu.